Tervetuloa Legoomoon, minä olen Mikko. Viime viikolla kävin Tanskassa Legon synnyinmaassa. Toki en päässyt Billundiin, mutta Kööpenhaminaan kumminkin. Kävin peräti 4 eri Lego-kaupassa. Näistähän löytyy erillinen video kanavalta. Jotain pientä piti tietysti ostaa mukaankin, mutta valitettavasti laukuissa ei ollut kauheasti tilaa, mutta silti pari pikkupakettia. Keltainen matkalaukku, kesälomakausi tulossa, laukkuja tarvitaan aina. Ja sitten kapinallispilotti Luke, uusi BrickHeadz Star Wars-hahmo. Otetaan näistä pikapalat ja katsotaan miltä ne näyttää. Hauskoja pikkusettejä, täynnä pieniä yksityiskohtia. Tämähän on suoraan lentokentältä. Nostettava kahva, matkalaukkulippu ja tietenkin tämähän on menossa Billundiin. BLL on Billundin lentokentän lyhenne. Laukkuhan aukeaa. Toivottavasti näin ei käy koskaan lentokentällä, mutta sisällä on kaikki tarpeellinen, mitä turisti ylipäätään tarvitsee. Aloitetaan tietysti eväillä. Hampurilainen, kamerahan pitää olla, hammasharja, passi tietysti ja lentolippukin on hyvä olla. Toki ei välttämättä kannata pakata sitä tuonne laukun sisällä. Laukku lukittuu ja kulkee pyörillä ihan niin kuin oikea esikuvansa. Todella mukava pieni setti, paljon yksityiskohtia. Suosittelen. Mielestäni uusi Luke kapinallislentäjänä on onnistunut BrickHeadz-setti. Paljon pieniä yksityiskohtia, muoto on tyypillinen BrickHeadille. Täältä löytyy esimerkiksi mikrofoni. Silmät näkyvät hienosti visiirin takaa. Kypärän yksityiskohdat ovat erittäin hienot. Kaiken kaikkiaan hieno setti. Peukut ylös. Settien lisäksi mukaan tarttui tämä hieno krokupäähine ja Camino postikortti. Mitä mieltä sinä olet näistä seteistä? Palataan.